Tänään on tiedossa vähän erilainen video, nimittäin mä en puhu vaan suomea, vaan mä aion puhua vähän kaikilla kielillä, joita mä osaan. Tää on sen takia, että mä haluan näyttää teille, että te voitte oppia uusia kieliä, vaikka te ette opiskeliskaan sitä kieltä kokopäiväisesti monta vuotta. Ja mä haluan myös näyttää teille, että vaikka teillä on aksentti ja te teette virheitä, niin teidän ei todellakaan tarvitse pelätä puhumista. Mä kerron nyt siis näillä kaikilla kielillä vähän, että miten mä oon oppinut ne ja minkä takia. Ja mä aloitan siitä, jonka mä oon oppinut ensimmäisenä suomen jälkeen, eli englannista. Many people say that the Finns speak very good English, and I don't think it's because our education system is much better than in other countries. I think it's simply because nothing is dubbed in Finland except cartoons. So from a very early age we hear English all the time. So even people who don't use it, they hear it, so they understand it very well. So I started watching series and movies in English as soon as I could read fast enough to read the subtitles in Finnish. Det andra språket som jag har lärt mig är svenska. Jag kommer från ett tvåspråkigt stad, Jakobstad, så jag har hört svenska hela mitt liv. Nu för tiden tyvärr har jag ingen att prata svenska med, så den är liksom passiv. Jag förstår jättebra, men jag pratar inte. Det är lite svårt att prata. Men jag försöker att titta på Netflix på svenska, för jag vill inte glömma bort det. J'ai toujours adoré le français et j'ai commencé à l'apprendre au lycée, donc quand j'avais 16 ans. Et donc j'ai très bien appris le grammaire, mais je savais absolument pas parler. Et c'est seulement quand j'ai été jeune fille au pair en France que j'ai commencé à parler avec les enfants, bien sûr. J'ai aussi fait quelques cours de français à l'université, mais je dois dire que la meilleure façon pour moi d'apprendre, c'était habiter en France. Allora, italiano è stata la prima lingua che ho imparato utilizzando il metodo naturale, quindi guardando i video. Ho già fatto un video in cui vi spiego come ho imparato l'italiano in un anno, lo metto nel link qui sotto. Ho quindi studiato per un anno, poi ho vissuto 6 mesi in Sicilia e poi ho lavorato per un anno in italiano a Bruxelles. Adesso quasi tutti i miei amici qui sono italiani e per dire la verità Italia mi manca tantissimo e vorrei trovare un modo di tornarci un giorno. Estoy estudiando español porque creo que puede ser muy fácil para aprender porque hablo el francés y italiano. Estudio siempre escuchando podcasts y videos. Nunca he hecho ningún curso de español. Ahora entiendo mucho de lo que escucho, pero es muy difícil de hablar. Okei, niin kuin näitte, mä en todellakaan puhu täydellisesti, mutta mä pystyn kommunikoida vaikeuksitta italiaksi, ranskaksi ja englanniksi. Ruotsi ja espanja on mulla tällä hetkellä passiivisina, mutta musta olisi kiva jossain vaiheessa pystyä puhumaan myös niitä. Tän videon viesti oli siis, että älkää pelätkö puhua. Mä oon tehnyt Facebook-ryhmän, jonka tarkoituksena on auttaa teitä löytämään muita Suomen opiskelijoita, joiden kanssa harjoitella puhumista. Mä laitan linkin siitä tohon alas. Ei muuta tällä kertaa. Ciao!